Tänään puhutaan ilmanvastuksesta ja aerodynamiikasta ja mitä meidän pyöräilijänä pitäisi siitä asiasta tietää ja ymmärtää. Morjesta. Kun me ajetaan polkupyörällä, harrastaja ajaa sitä 230, niin ilmanvastus on suurin vastavoima sille meidän lihastyölle, suurempi kuin pyörässä olevat kitkat, renkaiden vierintävastukset ja maan vetovoima, kaikki yhteensä. Eli se on tosi merkittävä juttu, sen takia sille kannattaa uhrata muutama ajatus. Ja jotta me ymmärrettäisiin tämä fysikaalinen ilmiö, niin otetaan avuksi herran Newtonin meille ystävällisesti valmiiksi laskema kaava, jossa hän kertoo, että ilmanvastus on suhteessa ilman tiheyteen, nopeuteen, pinta-alaan ja muotoon. Käsitellään näitä kaikkia termejä sen verran, että ymmärretään, mitä se pyöräilyssä tarkoittaa. Jos lähdetään liikkeelle tuosta ensimmäisestä termistä, eli ilman tiheydestä, niin tämmöiselle tavispyöräilijälle sillä ei nyt ihan kauheasti ole tehtävissä, eli se vallitseva olosuhde on mitä on. Me voidaan käsitellä sitä käytännössä vakiona. Toki se riippuu ilman paineesta ja sitä myöskin korkeudesta, merenpinnasta, lämpötilasta ja taitaa olla kosteudestakin. Mutta tällä kuntoilijalla niin voidaan ajatella, että se on vakio, niin kuin tuo puolikaskin tuossa kaavan alussa. Tietysti jos olet joku pro-pyöräilijä, niin sä tiedät, että vuoristoetapilla se ilmanvastus on pienempi, koska se ilma on ohkaisempaa, mutta unohdetaan se nyt tällä kertaa. Se toinen termi, eli nopeus, tämä on tärkeä kaikille. Nimittäin, tuossa nähdään, että se ilmanvastus on suhteessa nopeuden neliöön, eli nopeuden toiseen potenssiin. Mikä tarkoittaa sitä, että jos meidän nopeus nousee 20–40, niin ilmanvastus nelinkertaistuu. Eli tämä selittää myöskin se, että minkä takia joku mummo, joka pyöräilee sitä 15 kilsaa tunnissa tuonne kirkolle, niin ei sillä ole merkitystä, että minkälaisella ajoasennolla tai aerodynamiikalla se ajaa. Mutta sitten kun se onkin se pro-pyöräilijä, joka ajaa sitä yli 40, niin yli 80% sen lihastyöstä menee sen ilmanvastuksen voittamiseen. Eli se on aivan oleellinen juttu. Toinen mielenkiintoinen asia tässä nopeusfunktiossa on se, että sehän ilmaisee vaan sitä, että kuinka lujaa me liikumme sen ympäröivän ilmamassan suhteen. Eli se vaikuttaa siihen, paljonko se meitä vastustaa, se ilma. Ja sehän on aivan sama sitten, että liikutaanko me tyynessä tiettyä nopeutta, vai onko se sitten sen nopeuden ja vastatuulen niin kuin yhteisvaikutus. Eli jos me esimerkiksi ajetaan 10 metriä sekunnissa 36 pyörällä tyynessä, verrattuna siihen, että onkin se sama 10 metriä sekunnissa tuuli, ja me edelleen ponnistellaan sitä 36, niin me joudutaan tekemään nelinkertainen työ. Ja siltähän se todellakin tuntuu. Ja sitten jos katsotaan vielä ne kaksi viimeistä termiä, eli se poikkipinta-ala, jota vastaan se ilmavirta puskee, ja se esineen muoto, joka siellä ilmavirrassa liikkuu, molemmat vaikuttaa samalla lailla siihen ilmanvastukseen. Näillä voidaan vaikuttaa noin 40% siihen ilmanvastukseen, mitä sä sinä kohtaat. No, pyöristähän on jo kehitetty kaiken maailman aeroversioita, missä on ne putkien profiilit ja kaikki optimoitu. Samoin kiekkojen profiili vaikuttaa siihen, että mitä se ilmanvastus tulee. Mutta kyllä se edelleen se oleellisin on tietysti se ukko siinä pyörän päällä, että kuinka pystyssä se siinä ajaa. Eli tähän tarkoittaa sitä, että mitä matalampana sä olet, niin sitä pienemmän pinta-alan sä muodostat ja sitä nopeampaa se sitten kulkee siinä samalla lihastyöllä. Eli tämä ajoasento on just se ykkösasia, mikä meidän pitää muistaa käytännön tasolla, kun me lähdetään tätä fysiikan teoriaa tuonne pyörän päälle toteuttaa. Kun me pysytään matalana ja kapeana, niin me tehdään vähiten turhaa työtä sen ilmanvastuksen voittamiseksi. Toinen konsti on sitten pukeutuminen. Eli ei ne mamilit siellä ihan ulkonäköisyystä niissä lykrahousuissansa polje, vaan idea on siinä, että se ihon myötäinen pukeutuminen tarttuu vähiten siihen tuuleen kiinni. Kyllähän se huomaa, jos sulla on vaikka joku lepattava tuulitakki, vähän vielä veskari auki, niin sehän toimii ihan mukavasti jarruvarjona ja hillittää niitä suurempia nopeuksia, kun se on semmoinen pussi tuolla sun selkästä takana. Ja kolmas käytännön juttu, millä tähän asiaan pystyy vaikuttamaan, on tietysti peesaus. Siihenhän ne perustuu kaikki telaketjuajot ja ryhmäajot siihen, että siellä takana pääsee helpommalla. Kun sä tulet tarpeeksi lähelle sitä edellä ajavaa, sä säästät jopa 30% siitä energiasta, kun se etumainen toimii siinä tuulehalkaisijana ja tekee sen työn sitä ilmanvastusta vastaan. Ja tässä olikin meidän tärkeimmät opit Newtonin vastuslaista ja kuinka me hyödynnetään sitä polkupyöräilyssä. Kiitos kun kaattelit, nähdään taas ensi viikolla. Morjes.
Ja yksi käytännön vinkki muuten tuli vielä mieleen. Mä itse ainakin monesti suunnittelen reittini kartalla huomioiden tuuliolosuhteet. Eli mä katson, että kun tuossa on tuommoinen pelto aukeaa, niin mä menkin sen niin päin nyt tämän reitin, että mä pääsen sen tuleen myötäisessä ja ajan sitten tuon vastatuuliosuuden tuommoisessa mettäisemmällä reitillä.